minä haluan kaataa haavan tuosta läheltä rakennusta. Se on vähän pahassa paikassa. Saattaa myrskyssä kaatua talon päälle ja sitten se pudottaa lehdet aina katolle, niin ne tukkii rännit sitten. Ja nyt mä tein uudet telineet aurinkopaneeleille. Vanhat oli rapistunut, niin mä siirsin paikkaa kans vähän paneeleilla, niin nyt tää varjostaa tää haapa kovasti näitä paneeleita. Niin se on yksi syy kanssa kaataa se. Mä en kaada sitä ihan sellaisena, vaan ensin mä kaulaan sen, tai itse asiassa mä jo tein sen operaation tässä kesäkuun loppupuolella, niin 3 viikkoa sitten vielä ei mitään näkyvää tapahtunut, mutta ideahan siinä on se, että se kuolee tällä tavalla ja se ei sitten enää tuota uusia versoja tuolta juurakosta. Haapahan tekee kauan sitä, kun sen on kaatanut, niin se rupeaa oikein, se leviää sitten rankasti siitä, niin tällä tavalla sen saa sen maanalaisenkin osuuden sitten tainnutetuksi sitten ja vielähän ei mitään ole tapahtunut ja voi olla, että ensi kesänä tekee vielä lehteä, mutta kyllä se siitä parin vuoden sisällä niin kyllä kuolee ja se voi sitten kaataa lopullisesti. Nyt on heinäkuun viimeinen päivä ja alkaa näkyä muutoksia tuossa puussa. Siellä täällä keltaisia ja punaisia lehtiä, ne kuolee ja putoaa maahan, komeen näköisiä. Tarkkaillaan tilannetta, kuinka se tästä edistyy. Sitten mä unohdin aikaisemmin näyttää, millä mä ton haavan kaulaamisen tein, eli kuorin sen kaarnan ihan tämmöisellä pienellä kirveellä, vaan tällä oli hyvä veistää sitä kuorta kyllä tällä irtos näppärästi. Nyt on syyskuun 4. päivä ja nyt on kyllä haavan lehden väri muuttunut dramaattisesti. Se on täysin tuosta punaista tai oikeastaan violetin väristä, poikkeaa kyllä muista lähiseudun haavoista, joissa se yleisväri on vielä joko ihan täysin vihreä ja vähän keltaista on joissain yksilöissä, mutta kyllä tämän väri on ihan ainutkertainen. Nyt on syyskuun 18. päivä. Haavasta on pudonnut kovasti lehtiä. Mitään kauniita ruskanvärejä tuossa puussa ei näy. Ne on semmoisia ruskeanpunaisia nuo lehdet, mitkä on vaihtaneet väriänsä. Täällä muualla niin haavat on vielä pääsääntöisesti vihreitä. Noin mun verrokkipuunikin, niin ne on kovasti vihertäviä vielä. Et pikkusen keltaista jossain rupeaa näkymään. Kyllä nyt on lehti varissu hurjasti maahan. Maa on ihan punaisena lehdistä ja oksat on kovasti paljaina täällä. Verrattuna lähistön muihin haapoihin, niin kyllä tämä on nyt ihan erinäköinen. Ei nämä muut verrokkipuut täällä näin, niin ei ne ole samalla tavalla vielä varistaneet lehtiään. Että nyt on kyllä kaikki kasvusto vielä tallella. Nyt on lokakuun 13. päivä ja nyt on kyllä melkein kaikki lehdet on nyt kyllä maahan karisseet. Täytyy vielä noita verrokkipuita vähän katsoa, että missä tilassa ne on. Siellä on siellä aika lailla vielä lehteä puussa. Että mä lopetan tämän tarkkailemisen nyt tältä syksyltä tähän ja katsotaan ensi kesän alussa, mihin tämä tilanne täällä kehittyy sitten.